Karjalan tiedekeskuksen taloustieteen instituutissa on käynnistynyt konferenssi, jossa käsitellään lähialueyhteistyön muotoja ja mahdollisuuksia. Konferenssin osallistuu taloustiedealan asiantuntijoita monista Venäjän kaupungeista sekä Valko-Venäjältä, Intiasta, Mongoliasta, Puolasta, Ukrainasta ja Suomesta. Tämä konferenssi Petroskoissa järjestetään nyt kuudennen kerran raja-alueen erityisongelmien käsittelyyn. Tämä on meidän kannaltamme erityisen merkityksellistä, koska raja-alueet ovat spesiaalialueita. Siellä yhdistetään erilaisia politiikkoja yhteiskunnallisista asioista aina kansainvälisiin kysymyksiin. Ja myös ympäristöasiat ovat osana lähes kaikkia käsiteltäviä juttuja. Konferenssi on kolmen päivän tilaisuus, jossa käsitellään muun muassa sitä kokonaisuutta, mistä rajat ylittävä yhteistyö koostuu, minkälaiset asiat pitävät tätä kokonaisuutta kasassa ja kuinka sitä voi kehittää. Se on taloudellisesti kummallakin alueella sekä Suomessa että Venäjällä hyvin merkittävää. Näkemyksemme mukaan Suomen ja Venäjän lähialueyhteistyö jatkuu ja kehittyy, koska me emme voi maantieteelle mitään. Se on kummallakin maalle tärkeää ja suurvaltapolitiikka ehkä jonkun verran vaikuttaa asioihin, mutta pysyvyys on se asia, mitä me yritämme tässäkin kokouksessa ylläpitää. Se, että teemme työtä yhdessä, ymmärrämme toisiamme. Timo Hokkasen mukaan muun muassa matkailu on erittäin hyvä esimerkki käytännön yhteistyöstä Suomen ja Venäjän välillä. Matkailija käyttää palveluita, arvioi kaikkia alueita ja liikuttaa rahaa. Ja se rakenne kummassakin alueessa, joka palvelee matkailua, on osa sitä talousrakennetta. Ja myös metsät, esimerkiksi vedet, jätehuolto ja kaikki tällaiset asiat ovat osa tätä matkailua, eli matkailija katsoo maailmaa kokonaisuutena. Konferenssi jatkuu tänään pyöreän pöydän tilaisuudessa, jossa käsitellään ajankohtaisia lähialueyhteistyöhön liittyviä asioita. Nadežda Momotova, Konstantin Nikolaenko, Jelena Melnikova, Viestit Karjala, Petroskoi.